No ei kai se haittaa. Kautta Trollmelon. Minecraftin äänet on hiljaisella. Noniin. Oina. Ender Dragon ei oo siihen malliin. Uskallanko me laittaa Shadersseja vai käykö siinä pahasti? Emme laita kyllä Shaders. Mitä vittu tällä tapahtuu? Joku jo, eikä katta killaa. Joku yrittää spämmi. Ei kyllä, ei onnistu. User joined your channel. Moi. Tikuli. Mä trollataan yhdellä miekalla silleen hui. Mä tuun kans videolle. Videolle. Nää mennään muuten sit nää äänet siihen videoon mukaan. Juvi. Döddi. Kuka vittu homma? Oliko se katto spam-komento? Joo. Oli. Kerropas nyt Pixeli miten saa tollasen... Onpas vähän Pap. spämmiä. Nokee. Ai. Ai mun korvat. Kautta kaade. Noniin. Joku tappaa myös perjantai. Ja tätä tunnin ajaa. Au! Mäkin oikein kirjoittaa kodin. Kautta. Mä emme kehtaa käyttää semmosia komentoja, jotka ei oo oikein. Ai. Tää nyt lagaa. Ei kai. 18,7 on TPS. Miksi sä yritätte tappaa minut? Ei. Äkkä. Kuka Kautta. vittu? Miten nyt on voinut mennä 1 gigaa Ai. videon kokko? Ai. Hae sateenvarjo. Oho. Tarvitsee vähän vahvemman puolesta sateenvarjoa. Miten täällä pystyy selviämään hengissä? Kaikki Laita vaan niinku... nopea kautta kaade. Mut kun kaikki laittaa mulle GM0. Nyt tää kaatuu. Ei. No. Ton Mä saa pätkin äänen. alapuolella. Mä pätkikö se mulle? En tiedä. Stikku. Kauhan määrä vettä. Ei kai. Ja Ender Dragon korvat särkky, ei perä. Mulle ei kuulu mitään. Ei kuule mitään. Noniin. Mä synnyin obsidiaaniin sisälle. Apua. Kuka teki tähän tällaisen kupolin? Melodian Ante the Dome. Tehty vaan lasista. Oho. Vuotta. Konsoleen. TPS on 13. Monta siellä on tyyppiä? 15 tyyppiä. Oh. Erroreita vaan. Pikkuvikoja. Ei ne Sittereitä, ai semmoset saatana. haittaa. Ei pissu. No, TP mulla. Ui vitsi mikä lagi tässä on. Ihan hirveä lagi. Mulla lagaa tää servu vähän. Mulla lagaa tässä Eskolona niin perjantaisti. Katsotaan paljon FPS. 4 Hankalaa FPS. explodaa pari TNTtä. 4 FPS hei. Mitä sä teet? Mä yritän saada nää explodaamaan. Okei. Ai. Miten siinä tuli tommosia?
Oi. Ui vittia, mikä räjähtää. 0 FPS. Mä en tiedä onko tää oikea paikka kertoa tää tai oikea aika, mut silloin kun mä olin mun kaverilla silloin kun se yksi Mattias soittui sulle ja puhui siitä sen rannekkeesta. Seuraavalla viikolla se tuli meille yökylään. Se käytti sitä ranneketta saunassa ja suihkussa. Erittäin järkevää. Mitä sä sanoisit? En mä muista enää, mitä sä sanoisit. Jotain, että onko se tavallista, että Ai, jos se lähtee nää tekstit. Ei kun niin, joo. Se olikin se. Kyllä se nyt jossain onnissä ja sille käyttää varmasti kulluja lähtee. Onko pakkaan tai niin? Siinä ei ollut enää mitään tekstiä. Enderpearl-stalleja. Vihsu. No, Tuu tänne. Kato. Ii vitja. Mikä määrä anvileita. Miks mä kuulen ne noin hyvin? Oho. Ne on mun selän takana. Tervetuloa logiin. Me kirjoitin chattiin jotakin ja mitään ei tapahdu. Mä just kuolin. Minecraft ei vastaa. Että haistapas siitä. Noi. Minecraft ei vastaa. Kahottais konsolista. Ei enää vastaakaan hyvin. 15, ei TPS on 15.26 kuule. Ei paha. Jos sais vielä Minecraftin vastaaminen, ois vielä kivempi. Ei saakeli. Tiikuku. No? Me jonnekin kirjoita TPO Here Eskos. Mä kirjoitan kautta spawn Esko S. Konsolle kautta spawn Pix 3. Auttasko se? Ai TP on here. Joo, auto. Ei mulla oo vielä. Noniin. A special apple has been. Ui, kiitos tästä omenasta, me haluan syödä se. Sä kato sit. En näe yhtään mitään, noniin. Otakas mun syödä tää omena. Oh no! This was a bad apple, you will get killed in 5 seconds. Ei saa! Kattoko. Ei saa tappaa. Kaatuks tää? Kaatu. Kaatu. I did it, man. Onne. It was worth it. Voinko mä käynnistää se uudestaan? Mä en lähde. Nyt mä vasta. Pikseli. Tossa aita. Täh? Joo. Oi vittu, PvP. Oh. Home, vanha. Onks täälläkin PvP? TP on herra pikseli. Ei Minne se teleporttis? tärkeä. Ah. Kirjoitin chattiin juu kielletön link. Ei. Kautta. Joko se... Kyllähän tuo käynnistyi. Tervetuloa. Ui vitsi mikä määrä. Laava. Ai. Hei pikseli. No. Missä sä oot TP herra? Spawnilla. Putsasin spawniin hei. Käyttä kautta SP herra. Ei! Tää sataa. Oliko pakko? Ja Minecraft ei vastaa.
Kaatuks tää servu mukaan? Mä en oo ihan varma, koska mulle ei ainakaan FPS dropa. Nyt lähti. Ai, mikä FPS nyt kyllä? Saattaa No niin, olla, että se Minecraft ei kaatu vastaa. vähän, koska ainakaan Ai, kolmosella ei täällä saattaa vastaa. Nyt liikaa. vastaa taas. Ollaan Teikö Max Stop blocks density in operation reaches 200,000. 200 blokkia on maksimi. 200 000. Meillä toi sinne stop-lakiin ja mitään ei tapaa. On siellä se mun mielestä käytössä. Mulla pikkasen lagaa. Mä en pääse täältä sateesta pois. Apua. Ai. Ei mulle Tuliko sinne soittaa. stop-laki? En löytänyt Tää tulee laki tuossa. niin Ei siellä pahasti. oo sitä. Vissuli, Mä en oo epetä laittanut. meidät jonnekin. No, spawni on täynnä. Mitä sä teit? Nyt ne hävis. Hieno Katos. homma. Back to game. Tortseja. Minecraft ei vastaa. Klearra. Ei ne lagaa sit enää kun ne on maassa. Lagaa vaan servua. Ei ne lagaa. Ne lagaa vaan servua, I don't care. Back to game ja ei vastaa. Hei nyt kuuluu kun joku ottaa. Noni. Oho, aika jännä bugi. Ei se olekaan bugi. Oho. Oh vittu, toi ei kaatanut kukaan. Joku rakenntelee tänne jotakin aika randomia. Ku tää vitu Max Operation Reachet. Saaks me tehdä näin? Fiksu. Sua ei voi tappaa. Huijausta. Millä ei voi tappaa? Komennolla. Millä komennolla? Siinä Kilpailulla. komennolla. Oho, hyvä. Mut OP. Hyvä. Mie pystyn tekemään sen tällaisen, muuten ei pysty näin. PRP, SP, herre, TNT. Noin. Siitä vaan. Ei se räjää. Hei, Noniin. toi on erittäin järkevä. Oh, kannattiko? Mitä menit tekemään? Oliko pakko? Oli. Ja taas rakaa. Juu. Minecraft ei tykkää. Me luulen, että pitäis laittaa koneesta puhaltimet vähän kovemmalle tehoille. Ai vähän. Hiljaisimmalle ovat tällä hetkellä. Nyt ei enää lagaa. Kai se kohta You cannot kill pikseli. Huijausta. Miks mulla lagaa vielä? En pysty tekemään mitään. Hei nyt! Oi. Ui, me sain peruunna. Oi, joku Tekee tappoi minut. niinku speren perunasta. Ei kun joku heitti mun invin täytteen peruunna. Joku yrittää tappaa minua. Kuka tuo oli? Miten joku oli noin monesti? Esko, miten sä teit tuon? Hei, sulla on joku autoklikkeri siellä. Onko? Me haluu respawnata ennen kuin se. Mikä ota autoklikkerit kohta käyttöön? Hei, älä tapaa minua, me haluan tehdä hieno juttu. Onks mulla autoklikkeri? Oh. Mitä sä luulit, onks mulla autoklikkeri? Mä muuta vaan mä klikkaan. Elää nyt tapa. Mä kysyin, että onks mulla autoklikkeri? Mä löysin tavan tappaa pikseli vaikka kautta kill-komento ei toimi.
Me taas hävitin autoklikkerin, millä näytöllä se on. Mitä hitto? Bandicam. No autoklikkeri ei toimi. Täh. Missä se on? Ei oo siellä. Tuo alla. Ei oo siellä. Se vaan niinku hävisi. Älkää tappako. Ja sitten jos ei autoklikkeri toimi. Esko. Lopeta. Ai. Skipper 700 lainista tuetu rate limit. Op. Oi hemmetti. Hirmu kaatuu tähän. Ai. Sori Esko. Mulla on konsole. Ei voi jatkaa tätä konsolista tällä. Jos mä oon pilviä yläpuolella, niin vaikuttaako se sitten enää muuhun? Koita. Vetapa Eskoa sillä välin, mä se ylös. Mä menen ylös. Tapaaks se mua konsolen kautta? Joo. Eiks konsoli ollut ihan... Kai tiedät, että mulla on lisää akkontteja. Et sä et kerkeä tappaa niitä kaikkia kerralla. Kahottako? Eiks Killcomanalla pysty tappamaan muutamia tyyppejä kerralla, jos laittaa tällaisia nimiä perällä? Ei. Kyllä me jotakin keksi. 634 roskaa hävitetty. Ok, pilviä yläpuolella oleminen ei toimi. Miks minun autoklikkeri? Se niinku... Se vaan ei edes avaudu. Se ei vain avaudu. Ei sitten. Mites vitussa te ootte? Älä tapaa, niin me voi nyt liikkuukin. Mik pännyin sut servulta? Mitäs siihen sanoo? Sä uhkaat mua bännein, jos mä tapaan sut. Tolleen. Potkittu palvelimelta. Me potkin Sä vaan potkasit mut... pelkästä trollveluudessa. Ei tullu edes muille ilmoituksia kuin mulle. No. Teit se Deny Movin vai mitä sä teit mulle? Ei mulla perme sellaisen. Eikö? Ei muuta kellään ei oo enää Deny Movin perme. Mitä tää on? Mitä mulle teki joku? Oi vitja Esko. Hieno pelihetki, kun 15 minuuttia videosta että käyttää... Miten mä käytän kommentoi? En kerinyt kirjoittaa jotakin tästä. Hei. Vitja, eikö se toiminut vai? Me bännään sut tältä servulta kohta. Pelkästään trollmelonista. Mitä? Se on huijaamista, et sä saa tehdä niin. Tää on trollmelo, saa tehdä mitä haluu. Kukaan ei estä minua. Pääset takas sillä ehdolla, ette tapa minua. Potki sinne. No! Ei saa. Jos me... Ei unban Esko. Tässä. Missä? Tuolla on trollmela. Ei. Älä nyt käytä tuota enää. Ei. Aa. Tätäkö sä käytät? Tätä salamointtia. Joku
Joku teleporttaa minua. Elää! Mitä? Pitääkö mun kahton lokeista mitä se käy? Ei. Ai. Mä en voi tappaa Piksua kilkoon. Joku teleporttailee Kun Piksu on OP täällä servolla katsotaan. Pystyks me killaamaan kaikki komennolla? Onks killiä joku? Kill help. Ai. Eikö siihen ole olemassa mitään, että killaa kaikki pelaajat? En tiedä. Sipsin plugini on taas rikki. Mikä? Plugin? Jos sä joppaat itse teet kautta PL, niin siinä näkyy pluginit 1 melodi ja siinä näkyy kaikki pluginit. No se ei tällä trollomallissa toimi. Kyllä mulla toimii. Mitä? Joku taas teleporttailee minua, tää on niin hieno. No, ne oli kirjoittamassa chattiin viestiä. Ei mua mitään. Mikä on tää maailman raja, Pissu? En muista. Ei, tässä ei oo maailman rajoja. 3 miljoonaa ja mitä se on. Minecraftin oma raja. Tää on aika hienoa, kun pääsee paikasta toiseen. Mut kikattiin spämmistä. Joo. Jos nyt henkilökuntaa, niin se on Mitä? kikallista. Mie mukaan kuoli. Ai, et jää. 3 ainakin tää vielä on ja mut kikataan niinku spämmistä. Tää on aikamoinen musta trollaamista kyllä. Ei tarvitse tehdä yhtään ite mitään, kun joku teleporttaa minun paikasta toiseen tai sitten tappaa. Minun tarvii Jos vaan joku laittaa kahta. sulle Piksun Denymoven. Ei Denymove toimi enää teillä varmaan. Eikö? Mulla toimii. Denymove. Otettiinko se pois? SKS. You don't have permission. Otettiinko se Mullakaan ei oo pois? permejä enää, jos me laita OP:ta. Do you like that? En tykkää joo. Ai. Muuten jos toi sun teleporttailu estää mun kuolemisen. Onko täällä pikkasen salamoi? Mitäs mä keksisin? Tuohon jotakin hienoa. Autoklikkeri olisi semmonen. Ai. Lattais netistä joku autoklikkeri. Toimisko? Ai. Sitten lattaa jonkun autoklikkeri. Your channel. Autoklikkeri joku kaattaa koko kohdan. Me ei kuulu mitään. Tää kuulostaa ihan kaatosteelta. Tiedätkö koko tekee? User disconnected from your Hei. buddy joined your channel. User joined your Mun channel. oli siis ihan pakko lähteä, toi alkoi kuulostaa niin paljon saattu korvi. Ei voi mitään. Me lattaa äkkiä jostain autoklikkeri. Mikä olisi toimiva? Mistä ei saa viruksia? Se ois kivaa. Ois tylsä, jos Melondian palvelinkoneelle tulis virus. Sitten ei menis hyvin. Joku laittaa... Mitä? Pukittava. Remove se autoklikkeri.
Miks mä aina menen Melonicraftiin, kun mun pitää mennä Troll Meloniin? Ok, mä en enää tuu tänne takaisin. Joko mä varppailen kivasti tai sun vaan. No niin, taas se alkoi. Tiedätkö mitä tekee? Ladataan autoklikkeriin, on hauskaa, hei. Hei, mäkin pystyn. En pystykään vittu. Mulla on Melonicrafti soikas, täällä ei oo. Mä pystyn bännäämään Minne se fiksun lataa? Melonicraft. Kyllähän bännä. Ei oo reilua. Kato kun siellä oli aikoina ennen Ei, mä en pysty tehdä. tämä pelkkä Essentialsin bänni. Ok, nyt mä menen kyllä päävalikkoon. Haluatko tietää sitä kuka tuota tekee? No, Minä. kyllä mä tiesin, että sä teet sitä. Disconnected. Ei toimi minun autoklikkeri vieläkään. Mitä hitto? Mulla toimii, mulla on parempi. Näköjään. Mä en taida tulla Troll Meloniin vähän aikaa. Esko, ennustappa jotain muuta säätä. Pissu, toi on rumaa. Ei saa tehdä. Ei tapeta mua konsolen läpi. Tää? En mä nyt oo Tapat mua tappanut konsolen sinne. läpi. En oo tappanut. Sä tapoit mua yhdessä vaiheessa. Okei, nyt on suutuna. Loppu. Hei, meikä vottaamassa Troll Melonissa, jos kukaan ei tapa. Mä en tapa. Enpä Mut pääse edes Eskosta ei voi en pääse koskaan edes olla respawnan. varma. En pääse edes respawnaamaan kun... Niinku sun Avri. No ei oo. Auri per... Avri, kyllä mä näen. Mulla on Comspy päällä. Mä näen kaikki Mä kommentit, mitä sä arvasin. käytät. Mä arvasin. Missä ossa Auri tuli tänne? En Kautta koskaan. En vuoteen. tiedä. Ei tää trolli No on... niin. Ei tää Troll Melon enää edes vasta. Kirjoittaa vuoteen. Nothing happens. Vaikka se Lagaa kiva. plugini toimi vai mikä täällä? No niin. Häh? Ei mahdollista lähettää viestiä. Mitä? Noniin. Vähän myöhässä tää Troll Meloni toimii. No voi vittu. Default pelaajalla ei oo niinku oikei käyttää go-killia tai killia Troll Melonissa. Mitä ne 5/5. on? Ei oo. Ei oo oikei. Varmaan ihan hyvä, jos ei oo oikein. Emme muista enää mitä ne on. Noin, tosta äänestä. Saatana Avri. Kuka Mä nyt pystyn sellaista tekis? respawnaa enää. En mä oo tehnyt mitään. Aina mua Sä siitä. killaat mua! Mä näen Enhän. sen! En mä oo tyhmää! Ootos. Kaikki. User in your channel timed out. User in the channel timed out. Nyt meni kyllä joku väärin tässä vottaamisessa, kun ei tullut kuin 3 User kysymystä. entered your channel. Ei mennyt. Joo. Taas kunnon lagi. Mitä ihmettä tuolla lentää? Mikä se sika täällä? Sika. Mä tiedän, joku tossa. Possu. Kato, me sai vähän dirttiä. Tää se on servu 3 lakaa kertaa ihan vaan vitusti. silleen aa. Ressitää servu. 128. User joined your channel. Onko pakko? On, tää lakaa. Okei. Epu. Tää lakaa liikaa. Restart. Hubi. Kiva, mä pääsin hubiin ja sit mä lensin pihalle sen jälkeen kun mä olin hubissa. Epu puhuu Jonne. Konne to default or Oikeesti sä et niinku jaksa puhua. Sä jaksat kirjoittaa. Jaa, taas. User joined your Aina sä channel. vaan syöt, kun sä yrität. Ai. Murhahimoona. Tappoi pikseli, piste. Mennäänkö me puhuu tuonne Kallumin kauan jäädäkseni? Kautta Troll Melon.
left your Kohti channel. Trollmella. No nyt tää senttä taas lakaa niin Buddy pahasti. left your channel. Voi va. En osaa enää kirjoittaakaan. No niin, nyt sataa. Nonni Avri, tuus tänne näin. Avri meni jonnekin vissiin. Essentialsikin heittää eroon. Ai. Elää tapaa minua. Buddy No niin. joined your channel. Onko pakko tappaa Nyt koko taas ajan? alkaa tää sade. Niin. Speed 10, minä menen kauemmas. Sori Avri, mun on Minkä? pakko. Andilla TNTtä. Se vaan kuolee. Inha. Tuolla spämmäytyy vaan Avrilla Vigne 11 died. Autoklikkerin käyttäjä. Miten Onko tää mäkin laitan häkit päälle sitten vai? ei tää on häkki. autoklikkeri oo periaatteessa? No on se Aivan sama asia, mutta mä laitan häkit nyt päälle. häkkeri. Nyt räjähtää TNTtä. Kaahan siellä käyttää häkkiä Mut siinä on se, että jos sä meet hack-klientin hubiin, niin sä voit saada bännit siitä. No joo, jos ei mut jos käytä. ne häkit tiu päällä, niin... Daa. Mietin vähän. Minecraft-peli 40% pelaajista on hacked. Save profile. Mitä autoklikkeri on häkki? Onko nyt fiksun pelihetki? No, riippuu varmaan siitä, mitä sitä käyttää. Pelityshetkitys. Fiksu, laitat sitä nopeutettuna. En. Varmaan. Miksi? Enkä. Oi vattu, minun TNT piti räjähtää ja joku tappaa myötä. Laitoin Aamen ääni nopeutettuna ja kuuluu se siinä viime musiikki. videolla. Nopeutettuna musiikki. Mä en edes tunnistanut mun ääntä oikeesti. Ei kuulosta yhtään samalta kuin oikeesti. Ei missä kaikki on täällä pelaamassa. Ainakaan mun Mitä? mielestä. Trollmelonissa. Ei ku No, okei. Trollmelonis close enough. Ai vitsi, mulla on kaikki päällä täällä. Mä Onko siellä jotain laittaa nää päällä? Tai katso mitä mulla on täällä. Oikeesti Esko, lopeta toi. Pomita Niin. mikä. Vittu sun kanssa. Vittu. Hieno Sani, mä tuun tähän alle. Älä Mä en kikkaa kuole. sitä. Mä en Eiku, kuole. ai, Meikohan se kikkasis. Ai Esko. Me voisin vaan spämmit tällaiset, Esko kuolee koko ajan. Onks kukaan On täällä? kiva Onks pikseli, kukaan on täällä tosi PvP:ssä? kivaa. Tää on hyvin hauska. Pelaaja ei löytynyt, kun kirjoitin vahingossa per. Tämmöstä Onks sä teit tää mulle koko ajan äsken. Oliko hauskaa? Onks täällä ketään täällä PvP:llä? Täällä on aika moni tällä hetkellä Trollmelonissa. Hei miten se olisi mahdollisuus ostaa itsellesi bännit Melonia Minecraftista? Osta itsellesi bännit. Kuka haluis ostaa bännit? En mä tiedä. Pissu. Joo, totta kai. Ostaa se. Ja ei ku TNTtä ja räjäytettä koko paikka. Avri tykkää mun tappauksesta. Ei mitään pääse poistamaan PvP:llä. Mä en saa ihan tyhjää PvP:llä. Kuka mua tappaa? Pissu vai... Avri Joku vai otti Eepo? multa OP muka pois. You are no longer OP. On niin järkevää räjäytellä TNTllä tällä. On tietenkin. Ei siinä oo. Et sitten tuu tänne. En tuu. Miksi täällä on hirveä kasa TNTtä? En ainakaan vandannut niitä. Hieno kukkalaakso. Mä ihmettelin vaan mikä kasa on. Afrikka, onks se rämpäättä komentaa? Hah. Kill ei. Oi oi. Oho.
kyllä juoksin täällä ympäriinsä. Kuka tätä tekee? Epu. User joined your channel. Vois olla Epu. Aika loma. Iipa. What? Iipa. Taas joku teleporttaa lämmin jonnekin. Miks? Valo, turpa kiinni. You chopper kiinni self. Come on my server, bitches. You can get shotguns. Kallu 100. You shut up, mate. Tänne tuli. Kallum se. Okei. There's more people in the chat, girls. Eikö se on Kallum C? Joo. Te ette oikeesti tiedä miltä tää näyttää, kun mä tässä on puoli tätä rämpää tätä teidän Se on englannista. Ei onks teistä joku niin Trollmelonissa? On. Melkein kaikki. Minun vaan teleportattu taas sit kaikkialle ympäri. Esko vaan kuolee ja kuolee ja kuolee. Niin, missä päin te ootte, kun mä synnyin keskelle merta? Vissu, laita Comspy päälle nyt. Katsotaan kuka killaama. Joo. No mulla on oikeassa onneksi aikaa odottaa. Me laitan. You are now spying in commands. Lol. Kuka mut tappaa? Power tool kill pixeli. Ei Epu toimi se. En mä tiedä kuka sinua tappaa, koska ei tuu mitään, että kukaan käyttää sen. Wake up. Mä vaan kuolen. Ei kun joku käyttää power toolia siihen, koska ei näy command spice. Ei onks täällä Trollmelonissa siis? Joo, ihan. Mä vaan juoksin täällä ympäri. Kaikki. Aina syytät mua saa. Trollmelonissa ei oo mitään mitä. Täällä on vaan. Ei. Voi tehdä tämmöstä kaikkea Esko, mikä se sun väke oli silloin? Sä niinku suutut myös siitä, kun tapoilla. Mä en pelaa CS. I've learned how to play that one by heart now. Type it without even googling it. Just sä pelasit CS pari päivää. Miksi joku teleporttaa? Jollain on... Sitten ruvetaan killaamaan tyyppejä yksitellen. Ehkä se sieltä löytyy. Piksu, et sä voi killaa, kun sua ei pysty killaa. Miks sen Saa pysty? se, kyllä Pissu voi killaa. No eihän pysty. Voi. Mä oon tehnyt niin monta kertaa. No ehkä sinä, jos sulla on joku... Ei mulla oo. Fight. Mulla on samat oikeat kruskit ja bändit kun Melonin vipil. Hei joku lopetti, jes. Ai se oli tuo MLG-tatti. User disconnected from your channel. Ei voiks joku... Ei pysty killaa Pissu. Voiks joku vippaa chatissa komento ei ole kill! No mikäs se on? Se on go kill! Voiko joku vipata koordinaatteja, koska mä ollaan täällä middle of nowhere? Teepetä jonkun luo. Ei. Mikä käyttäjänimi? Mä ihan sama. Jos ei tapat minua, niin me rupeen tappaa sinua. Mua oikees häiritsee tää kun joku... Stigu! No? Miks sä killaat mua? Mä arvelen et sä oot sinä. En oo. Tää sanoo, kun mä yritin, niin mä unohdin laittaa nimen. Voi olla minä. Voisitteko kaikki vaan lopettaa kuolemassa sen hirveetä spämmiä chatissa? Ei voi lopettaa. Eskokin kuollut varmaan 5 minuutin ajan. Lol. No, voi vattu. Paikalla. Tullaan CS. Onnee. Nyt mä opin käyttää kahta Tiku, pelaatko CS? Tiku? Joo, pelaan joskus. Mikä se rankkina? En mä muista. Silver 2. Tiedätkö mikä rankki mulla? Kulta. MG. Oi Epu perjantai senttä. Lopeta. Epu normaali. Kuka niin lopeta mitään? Minä voin sitten jatkaa myös. Onko hauskaa? Vai mitä pidät? Oho.
Oikeesti missä päin te ootte? Mä ihan sekaisin tän keskellä mettää middle of nowhere. Täällä mä vissiin lennellä ympäri ja kuolla. Kuka laittoi mulle vanissin? En minä tiedä. En tiedä, mutta me kuolen kiaatteihin. En minä tiedä, mutta Esko taisi lähteä. Kyllä mä lähdin sieltä. En mä tiedä, että joku laittoi mulle vanissin, sillä mä en ite laittanut. Kun sä kuolet vaan koko ajan teille. Mut ei siitä varmaan haittaa, jos mä oon vanissilla. Mä pelaan CS tällä hetkellä. Sitten sinne muiden pelien kanavalle täältä testistä. Mä pelaan Minecraft auki, niin se riittää. Esko. Kukas otti mun vanissin pois? Kerro Apre. Eikö ole sinun siitä oikein kunnolla, kun tapoin se? Ei kuule mitään. Ja niinku vaan... Epu, lopeta. Tuo täällä on vaan 15 minuuttia. Aika huvittavaa kyllä. Miten ne bännit? Lopuksi. Mitä? Kuka ei puhu? Pixcon. Sipsi. Pissu. Mitä luulet, pääseks mä Supremeen tähän viikonloppuun mennä? Missä? CS. CS. En minä tiedä sen rankkeelle, ei kiinnosta. Sähän omistat tän pelin. Niin omista, ja en tiedä rankkeja, haittaako se? Haittaa. Problem. Emme pelaa sitä minkään rankin takia. Avri, älä tapaa MLG-tattia. Epu, älä tapaa minua. Miten se komento meni? Mikä komento? Ei mitään. Komento pitää tappaa pisseli. Se vain. Mitä järkeä tiisselissä? Mun mielestä tiisseli on parempi. Tiisseli. Joo, tapetaan tiisseli. Me bännään teidät tältä servulta kohta. Onpas reikiä. Montoja. Tähän videoon tulee ihan hirveen hyvää kuvamateriaalia. Tulla. Tää on niin järkevää kahottavaa varmasti. Ei haluuks joku tulla pelaa TNT niin? Varmaan puolet videosta on pelkkää kuolua. Haluatko tulla pelaa CS? Ei mulla oo. Koska mä en tykkää sitä pelissä. Mennään katsoa pelaamaan nyt TNT runia kun mä tiedän Mairillaan. Onks Sipsi täällä? Tuolla Trollmelonissa. Ei. On toi voi liikkää. Miks mut kikahtee? Koska sä jatkat sitä koko ajan. Tää on Trollmelon. Trollmelon. Kukka ei tuu kahtamaan tätä videoa, jos sä jatkat tota jatkuvasti. Siis puolet videosta oikeesti tai. Taas. Joku muukin siellä. Toi on minä. Joku TP:lle. Mie lopetan kohta Trollmelon, niin me pelaamme oikeesti melonplayhin. Teidän terrunia 15 minuutiksi. Siis kuka toi Melon tee? Mä meen melonplayhin, siellä on paljon nyt järkevämpää. Silloin Piksu, kun sä teit varmaan foorumeilla sitä melonplayssä, sä olit silloin jossain täällä Spävnin jossain puolella, vai mitä? Silloin täällä oli ainakin 5 tyyppiä, jotka yritti läpäistä sen parkourin, että ne löytäis sut. No niin, hienoa. Crashas. Niin, varmaan crashas, koska me ei pysty respawnnaamaan. Täällä on mitään jotain Hyvä, loppu se minun tappaminen. Hehe. Ol. User disconnected from your channel. Taisi kaattua. Jep. Hyvä. Aato. CS on kova peli. Buddy left your channel.
Droppaanko? Mä en vaan pelaamaan Melon Play. Joo, Melon Play ja Hunger Games. Jos puolet mobi. HG join Village. Miksi oot kokeillut ja Flappy Birdia täällä? Joo. Totta kai, koska mä oon sinne laittanut käsiin. Mä oon päässyt 4 asti. Vai 3. Ai vaikeemmas vai helpommas? Molemmissa muistaakseni. Eiku, emme vaikeammassa. En. Mä oon ekan voittanut kokonaan ja tokan pääsin puoliväliin. Väipuu! Marja KRT. Täällä on pieni kirjoitusvirhe kyltissä. Niitä on joka paikassa, niitä kirjoitusvirheitä. Marja KRT. Ja nyt mä alan mainostaa mun kanavaa täällä videolla. Tietenkin, se olisi tosi järkevää. Ollaanko mä kiinni? Niin, se kukaan suut. Ollaan. Täällä on joku Jonna. Kautta trollimeloni. Kautta kemyks. Top. AV, ollaanko me kiinni? Ollaan. No niin, mitäs sitä järkevää täällä nyt tehdään? Siksi Kit, ei kun mikä vitsi tää on, Melon Play. En tuu. Jollain muuna pelihetkellä. Niin järkevää laittaa vettä ja laavaa päällekkäin. Siitä tulee hienoa. Taidetta. Muuten Pissu, sun taidekilpailussa on vähän huono, koska taiteeksi voidaan laskea niin monta eri asiaa, että kuvana esimerkiksi musiikin, jos joku on tuottanut jotain musiikkia, niin se on hankala palauttaa kuvana. Ei oikein, musiikkikin on siihen. Se pitää olla kuvana musiikki on taide. On taide. Mä en se keksi, pitää mitä olla tekisin joku siihen. semmonen, jota on kuvana palauttaa. En tiedä mitä tekisin. Niin tai sit sun täytyy muuttaa sen nimi. Miksi? AV, täällä on tää jäpä mulle jo miekka. Mikä nimi? Ja se tappaa mut. Tuu keskelle, AV keskelle, tuu tappaan tää. Järkevä. Joku laittaa vähän sändiä. Hyi vitsi, mikä sändilaki. Mä oon täällä yksin. Oho. Piksu, Jonnekin. mitä haluat? Mitä? Sulla pätkii vähän. Joo, mä uskon. Niin mitä? Nyt. Joo. Ei. Mitä haluat, Mitä että sanot? mä laitan Kuva tähän tai? melonikakkuun kortteeksi tai ainesosiksi? Päälle voi. Vai minne? No johonkin, vaikka päälle. Melonirannekkeita. Melonirannekkeita. Tulee vähän paha makuinen, mun ei tekis mieli. Sä oot halvalla, 5 € kappale. Kakus Maksaa tulisi kaupassa kalliin. 3 €. Kirjoitan siihen kakkuun, että... Mitä mä mietin? Nyt me tapaan giganti. Pelkällä yhdellä työkalulla. Ei mulla on kodmone, hahaa. Olen voittamaton. No voi vittu, mä leffasin vain servolla. Ei voi mitään. Pikseli on jumala tällä hetkellä. Ei se oo jumala. Kun väärin sanoo jotain jumala. Vähän. Katso ääneen, se on jumala. Meillä on mies on. Kuitenkaan täydellinen. Täällä me vaan hakkaan kioltteja kirveellä. Täällä vaan rakennan random projektia. Joku teleporttis jonnekin. Jussi, tähän vis koko saari, what? AV, Mikä väärä heti? Ei kuule mitään. En yhtään mitään. No vielä muistan, kun mun pikkuveli oli mun kaveri. Tai ei se kaverilla ja mä olin mun kotona.
yhtäkkiä vaan näkyy, että mun pikkuveli on päättänyt täällä siellä. Minecraft kaatu. Nice. Muistan vieläkin sen päivän. Sen jälkeen se alkoi itkee, et mä haluun unbännit. Vieläkö se on bänneissä vai? Ei oo vielä, oli 2 viikkoa. 2 viikon päin. Sen jälkeen se osti timanttivipi ja sen jälkeen se ei oo tehnyt oikein mitään. Ei oo pelannut edes Melodiassa paljon. Paitsi silloin Vanillan pelihetkessä se oli se valtti, joka oli sun tiellä koko ajan. Kaatu. Hieno. Kaatu. Mut hei, ei oo kaatunut 15 kertaa, vaan on kaatunut vasta, olis tää nyt 4. kerta. Onks 15 ennätys? Ei, mutta kun joku sanoo, että se kaattuu ainakin sen aikana 15 kertaa. Todellakaan kaatunut. Vielä kerran 9 minuutissa kaattuu, miten pitkin. Kaatajamestari. Eskope. Eskope. Bokse. Toisinpäin. Mä en tykkää... siis tästä... Mikä tää on? Paintballista se on... Siinä oli yhdessä vaiheessa yksi bugi, mä en muista, siinä oli yhdessä vaiheessa, mutta se ei enää oo siinä silloin kun... Oliko se Toadi kuvassa? Eikö se koulu kaatu Melonikka? Se on tylsä. Tai siis... Mun mielestä Roll-Melonin kaataminen voi olla vähän, tai mun mielestä tylsää, koska se on liian yleistä. Aiotko sä palata tunnin yhtään? Aiotko sä palata tunnin teidän Terrania? Vaikka. Vai koko Melonplaytä? Ei kun yhtä peliä kerralla. Melonplayssakin niitä on pikkasen. Ei vaan Pissu tulee pelaa Melonicraftia tunniksi. Mitä sä tekisit siellä? Rakentaa sit jotain? Varmaan kahon muut rakentaa sitä. Tikun aikaa. Ale. Mitäs teet? En mä tiedä. En oikein mitään. Mä vaan Minecraftia. Kävin tänään parkurissa. Okei. Ave, laitat sä häkit päälle? Laitan pois päälle. Tää olla kevätjuhlissa. Nytkö tää jo kaatu? Ei kestänyt kauan. Joo, tää kaatu. Ok. Vitsi miten hienoa olla aivan ulkopuolella. Niin enää 6 minuuttia. Taas. Mä en edes tehnyt mitään, mä kerkisin liikkuu vähän jo. Tehkää loppukiri, 6 minaa aikaa. Kauan, no joo kesti. 6 minaa aikaa. Vielä kaatuu. Saaks mä veikkaa? Joo, tee veikkaus. Ja ne jotka arvaa, niin saa 5 tokeni. Mie veikkaan 2 kertaa. Ei kerkkii kyllä. Veikkaan 3. On yhtä.
Näkyy. Viidessä minuutissa. Ei se kerkeä. Mä epäilen yhtä kertaa. Kohta. Okei, nopea kaapa. Okei. Mennään kautta Mennään. 2 kertaa. Ei kun 3 kertaa, mä epäilin 3. Aina 3 sitten. Ei se kerkki startata aina näissä väleissä. Okei, no 2 kertaa sitten. 2 kertaa. 1 kerta. Nyt se stoppas, sitten startti. Se kerkee. Onko vielä kaatunut kertaakaan? Yksi. Jos se nyt kaatuu tässä 5 minuuttia. Kautta Trollmelon. Mun veikkaus on nyt vaakalaudalla. Se kaatuu vielä kerran. Ei, mä olin tyhmä. Mä olisin epäreilly, jos mä nyt vaihtaisin. Tulipas paljon tyyppejä kerralla, 10. Ei ihme, ku... Milläs tätä kaavatte nopeasti? Ei se tollaisen kaavu myltä tappamalla. Please, aika nyt Please, Epu. Mitä? Please, lopeta. Kaatukse, kun ei pysty respawnaamaan. Ei tää jäädy koko. Jo tosta. Ei pysty respawnaamaan. Ei kai kaatunut. Kai se nyt jäättää, jos heti uutta käynnistyy, niin joinain 10 tyyppiä kerralla. Niin se ei kerkees ladata servu käyntiin. Pari minuuttia mennä, että se käynnistyy kunnolla. Onks nyt kaatunut 2 kertaa? Kaatu. No niin, nyt voi kaatua. Kauan tossa niin kestää, että se... Ne pääsee taas. En mä tiedä, pari minuuttia. Minuutti on varmaan teille tulee aikaa, että se jos voitte keritä Veikkaus. Miten sä veikkasit, Piksu? Yhtä. Mäkin. Olipa ripeetä toimintaa. Niin. Epu hyvin kohdalla. Ammattilaisia. Sulla on kauan vielä Se oli kiva, kun meidän Realm-servu kaatu. Eikä se enää niinku käynnistynyt uudelleen jonkun kumman syyn takia. Okay. Se on Minecraft oma juttu. Ne on aina rikki. Vuusko Trollmelon. User joined your channel. Noniin, 2 minuuttia aikaa. Yeah. Varmaan kaatuu. Kaatakaa ja äkkiä. Yeah. Ai. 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 Hello. Moi moi moi. Moi. Kiitti Epu. Ole hyvä. Mä muuten veikkasin sitten... Epu. Tää kaatu. Homo. 2. Mä veikkasin 2. En pysty respawnaamaan. No tää kaatu. No kiva, kun mä synnyin just silloin, kun tää servu kaatu tänne. Mä oon nyt niinku... En oo putoamassa, mut mä vaan niinku oon jossain... You say Pluto. Hiljaa, Kallum. Kallum, hiljaa. You shut up. Se ymmärtää Suomea. Se ymmärtää hiljaa ja turpa kiinni. Ja moi. Niin ja mitä? Aiot milloin päätät, että... Mitä? Halun mitä? Kallum, se ei mitä. Milloin päätät, missä on seuraava pelihetki? No niin, sä voitit tästä jotain nyt, kun niin arvas oikein, hei. Ei. Voi hitto. Mä mietin jotain hyvää ehdotusta. Laitetaan muuten niinku hirveen nopealle ja musiikit päälle. Ei tuu. Joo. Ei tuu nopeana. Mä luulen, että Skyclockis vois olla kiva. Tai joskus aina. Se täytyy ressiä. Niin sinne pitää laittaa 1.8 kohta ja... Se Mitäs pitää valmiin? vähän kumminkin muokata kokonaan. Saat sitten. Kiitos. Milloin sä olitte valmiin? Piti olis tää viikonloppu. No en vielä nyt varmaan kerkki. Me muutan tässä tän kuun lopussa, niin nyt pakata. Niin, ei oo mikään Taas muutat. Keskusta. Nyt se ei... Teillä on... Ei.
Sulla on jo nää autot. Helsingin keskustaan vai Joensuun keskustaan? Joensuun. Ois vähän pitää muuttaa. Mäkin haluan auton Black 2. Tosiaan mun kummitätikin muutti Lontooseen nyt vähän aikaa sitten. OMG Pixeli korjaa serverissä. Melkein runo. Ja nyt pääsen. Oikeesti viikon päästä. On päästä loma. Puolen kuukauden loma. Puolen kuukauden loma. 2,5 kuukauden. Puolen kuukauden loma, siinä on aika lyhyt. Tunnuntaina. Kaatu. Mä kaaduin sen jo. Se on No niin, 19. kerkes kaatua. Piksu 5 tokenei tänne. Piksu 5 En tokenei oo tänne. tokeneita. Lupasit 5 tokenia sille. En oo luvannut, saat tokeneita. Lupasit koska. Meillä on kivi, mut myös. vaan epulle. Mä viikkasin samaa. Mä annan sulle niistä 2. Se oli mun Ole hyvä, video. Amori. Mä Ole olin hyvä, yhden tokenin. Mulla on 4030 melon tokensia. Totta meillä on.